Me aloitellaan jo, eli puhutaan vähän tästä ryhmittymisestä. Mahtavaa. Mä kuulin, että meitä on arviolta noin 10-15 000 siitä, saadaanko me Suomi polulle kohti hiilineutraaliutta vuoteen 2030 mennessä ja onnistummeko me hillitsemään lämpenemisen 1,5 asteeseen. Eli nyt on tosi kyseessä ja mä annan mikrofonin Juunokselle, niin me voidaan kertoa kaikki yhdessä, me kaikki 12 000 ihmistä yhteen ääneen, että mitä me halutaan. Moi tyypit, ihana nähdä teitä. Ja kun me lasketaan loppuun asti, niin mä veikkaan, että meiltä on jopa enemmän kuin 12 000. Nyt on jo se 8-10 000 tässä, mitä oli viimeksi, ja tuolla vielä jatkuu porukka vai kuinka kauan. Tehän niin, että te otatte nyt kaikki 5 askelta tänne lähemmäs portaita ensin. Tiivistetään vähän tunnelmaa, sieltä tulee paljon porukkaa vielä sisään. Ja sitten seuraavaksi te olette nyt vähän tuossa lämmitellyt ääniä nyt tuossa marssiessa. Mutta aika moni selkeästi niinku säästeli sitä ääntään tätä niinku rappusvaihetta varten. Ja et nyt pääsee sit huutaa sillä niinku kunnolla. Eli mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Aika kova. Meinasin heti alkaa haukkua teitä, että haluan vielä kovempaa, mutta toi meni aika hyvin. Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Milloin? Nyt! Milloin? Nyt! Milloin? Nyt!